Joten sä olet tulossa Turkuun. Mahtavaa. Tervetuloa Turkuun. Turku on Suomen vanhin kaupunki ja se on täynnä historiaa, kulttuuria ja tekemistä. Kun olet tulossa, et halua tehdä monia samoja virheitä, mitä monet uudet ihmiset tekivät ennen sinua. Ei hätää, mä olen täällä kertomassa, että mitä täällä kannattaa tehdä ja mitä tärkeämmin, mitä kannattaa vältellä. Saapuminen Turkuun on tosi helppoa. Voit saapua melkein mitä tahansa liikenteen muotoa käyttäen, oli se sitten auto, bussi, juna, lentokone, vene tai laiva. Turku on Suomen vanhin kaupunki, joten nämä asiat ovat saatu ajateltua loppuun ennen meidän aikaamme täällä. Pääset siis melko huoletta perille. Mutta autolla tulevien kannattaa varautua. Pysäköinti on lievästi hankalaa, etkä aina pääse niin lähelle tahdottua määränpäätäsi kuin haluaisit. Niin ja jos haluat pelata sitä, missä se viimeinen vapaa parkkiruutu on peliä, niin Turun keskusta on siihen aivan loistava. Suosittelen kuitenkin käyttämään keskustassa julkista liikennettä, joka toimii aivan loistavasti ja onhan käveleminenkin ihan hyvä vaihtoehto. Vaikka Turku onkin ihan suurehko kaupunki, se on hyvin käveltävissä oleva. Joten älkää suosiko autoja. Liikkuminen Turussa on helppoa, kun tiedät keinot. Ensinnäkin Föli on meidän käyttämä julkinen liikenne ja se on oikeasti aika edullinen. 8 tunniksi yksi lippu maksaa 3 euroa ja voit matkustaa sillä vaikka 100 kertaa sen 2 tunnin sisällä. Vuorokausilipulle hinta kertyy jopa 8 euroa, mutta se on todellakin sen arvoinen, jos saat liikkua tosi paljon sen päivän aikana. Föli on myös sen sovelluksen nimi, mitä me käytetään, jossa sä voit katsoa aikatauluja, ostaa lippuja ja näyttää niitä vaikka kuljettajalle. Jos tykkäät pyöräillä, ota käyttöön fölläripyörät. Nämä on aivan mainioita, jos sä haluat päästä paikasta paikkaan omin ehdoin. Nämä on myös melko edullisia. Kuukausijäsenyys on noin 9 euroa ja kertamaksu on 2 euroa, joten se on aika no-brainer, jos sä aiot olla täällä aika pidempään kuin vaan sen 1 päivän. Huomioi tosin, että nämä ei toimi Föli-sovelluksella, vaan erillisellä Donkey Republic-sovelluksella. Ja sitten on Föri. Tämä lautta on toiminut jo 120 vuotta ja se vie sinut Aurajoen puolelta toiselle täysin ilmaiseksi. Matka kestää vain noin minuutin ja se on vähän niin kuin hassu silta. Turku ei ole ihan massiivinen, mutta tarpeeksi iso siihen, ettei tekeminen lopu. Jos etsit huippupaikkoja rentoutumiselle, voit käydä yhdessä monista puistoistamme, kuten Kupittaan puistossa. Siellä voi nähdä, olisiko siellä ollut kanoja, kukkoja, olisiko siellä ollut jotain vuohiakin. Ja sitten on Maunun tyttären puisto, joka on pieni, mutta aivan uskomattoman siisti paikka. Se on lähellä, mutta tarpeeksi kaukana keskustan hälinästä. Se onhan täydellinen paikka rentoutua ja viettää aikaa vaikka ystävien kanssa. Kattokaa nyt näitä maisemiakin. Vaihtoehtoisesti voit istahtaa tähän Aurajoen varteen ja tuoda omat eväät. Joki on oikea kaupungin elämän suoni ja tätä ympäröi lukuisat kahvilat, kaupat sekä muut palvelut. Ja jos satut olemaan täällä oikeaan aikaan, voit hypätä yhteen monista jokilaivoistamme. Mutta muista, omat eväät ja Aurajoki on aina halvempi kuin ravintolalasku. Jos aiot syödä jotain muutakin kuin McDonald'sia, Burger Kingia tai henkilökohtaista suosikkia, niin Taco Bellia suuntaa ehdottomasti Turun torille tai vähintään kauppahalliin. Täältä saa paikallisia herkkuja ja aivan loistavia paikallisia ruokia. Ja jos tekee mieli jotain vähän makeampaa, voit suunnata yhteen Turun monista kahviloista ja nauttia piispaumunkin. Mulla on salaisuus. Mä tykkään enemmän Berliinin munkeista. Joo, mä tiedän. Anteeksi, sori. Jos haluat jotain fiinimpää, suositukseni on Via Tribunali. Sieltä saa parasta napolilaistyylistä pizzaa, mitä olet koskaan maistanut. Toisella puolella jokea onkin sitten ahtaan kujan siimeksessä toinen henkilökohtainen suosikkini, italialainen ravintola Panini. Siellä kujan perällä saattaa löytyä jotain mielenkiintoista, mutta mä en aio näyttää sitä teille. Teidän täytyy itse käydä katsomassa, että mitä se on. Jos sitten tahdot paikallista makua, Martinsillan grilli on klassikko. Sieltä saat perinteikkäät grilliruoat ja annokset ovat loistavia.
Huhhuh. Käy rankaksi vatsalle tää videoiden teko. Jos olet historian ystävä, Turun linna ja Turun tuomiokirkko on ehdottomasti käytävä läpi. Nämä molemmat rakennukset ovat 700 vuotta vanhoja, joten niiden seinät ovat nähneet pikkasen paljon elämää seiniensä sisällä. Voit kiertää nämä yksin, kaverin kanssa tai vaikka ilmoittautua opustetulle kierrokselle. Teit ihan miten tahansa, voit silti varmasti tuntea ulkopuolisen voiman seuraavan sinua näitä kylmiä käytäviä pitkin. Jos kaipaat jotain suuremmalla skaalalla, suuntaa Luostarimäen museokortteliin. Siellä sinua odottaa perinteikkäät museorakennukset, jotka ovat selviytyneet muun muassa vanhasta iästään tietty sekä Turun suuresta palosta. Jos haluat nähdä jotain synkempää virkaa toimittanutta rakennusta, suuntaa Kakolaan. Entinen vankila on nyt täynnä palveluja, kuten kampaamoa, myymälää, kahvilaa, hotellia, kylpylää sekä panimoa. Mutta sen historia nyt onkin, vähemmän idyllinen. Kakolaan sä pääset helposti nousemalla ehkä Suomen vihatuinta funikulaaria pitkin. Se on ilmainen, mutta älä liikaa luota sen varaan, että se on toiminnassa. Se on tälläkin hetkellä rikkoontunut. Ehkä Kakolan vanhat henget on riivannut sen. Jos tahdot nauttia erikoisessa paikassa alkoholijuotavaasi tai virvoitusjuomasi, voit tulla käymään Panimo-ravintola Koululla. Se on yllättäen vanha koulu, josta on tehty Panimo-ravintola. Voit siis ottaa tiskiltä tilaamasi juoman ja mennä nauttimaan sitä muun muassa yhteen monista koulun luokkahuoneista. Ei mikään tavanomainen baari. Toinen suositus on Hotellipörssin kattoterassi. Tämä avaa suorat näkymät Turun torin ylle. Täältä voi seurata hienoja maisemia, nauttien hyvää juotavaa, josta on otettu leima pois. Jos budjettisi on tiukka, ei hätää, voit kävellä yhdessä monista puistoistamme, ottaa bussin idylliseen Ruissaloon tai vaikka käydä kirjastossamme, joka on muuten yllättävän moderni ja viihtyisä. Ai niin, ja siellä on muuten ilmainen WC. Jos seuraat pienen matkaa Aurajoen rantaa tänne satamaan päin, sinua kohtaamassa täällä ovat suuret määrät museolaivoja. Omat henkilökohtaiset suosikkini ovat kuitenkin nämä 2 entistä merivoimien alusta. Jos et ole kärsivällinen, vältä keskustan suosituimpia ravintoloita, kahviloita ja muita tän tällaisia, etenkin viikonloppuna brunssin aikoihin. Siinä on jonottelua luvassa. Ja jos aiot mennä Ruissalon kansallispuistoon, muista, että etenkin viikonloppuisin sinne saattaa olla menossa 500 muutakin henkeä, joten jos et halua jakaa grillikatosta tai luontopolkua sen viimeksi mainitun 500 henkilön kanssa, niin kannattaa suosia jotain arkipäiviä mieluummin. Ja sitten mulla on vähän sanottavaa noista vuokrasähköpotkulaudoista. Me ei voida suositella käyttämään niitä, useimmiten niistä on vaan enemmän harmia kuin hyötyä. Mutta jos sä kuitenkin päätät käyttää niitä, niin muista ajaa niillä vastuullisesti. Saat ajaa niillä vain pyörätiellä, et jalkakäytävällä, ja jos pyörätietä ei ole saatavilla, joudut käyttämään autotietä, mutta tee sekin vaan taitojesi mukaisesti. Niin, ja älä pysäköi niitä ihan minne vaan sattuu, varsinkaan jalkakäytäville häiritsemään muiden ihmisten liikkumista. Säästä mieluummin vaan rahaa ja ihastele kaunista Turkua. Sen takiahan sä olet tänne tullutkin. Siinä se, olet nyt valmis Turkua varten. Muista nauttia kaupungista, älä hätäile ja muista aina tehdä juuri sitä, mitä sinä haluat. Jos pidit videosta, tykkää, älä unohda tilata ja kommentoi alle, jos sulla jäi jotain kysyttävää tai jos vaikka sulla olisi jotain hyviä vinkkejä Turkua varten. Jos näet mut kiertelemässä Turussa, muista sanoa hei. Nähdään täällä.